Huomenta Petra Olli. Sä oot se painija, kun mainitsin, että on täällä meidän lähetyksessä. Tai oikeastaan kun viimeksi, kun sut tavattiin, niin sä olitkin kilpapainija ja painija tähti. Sä taisit olla meidän jossain tilaisuudessa tuossa pari vuotta sitten. Mutta sittemmin sä oot ottanut vähän uutta suuntaa ja ilmoittanut, että sä ainakin kilpauras lopetat. Haluatko sä olla edelleen painija tai kerros vähän, mitä sulle nyt kuuluu? No, kiitos kysymästä. Hyvää kuuluu, mutta että onko mä nyt sitten painija vai entinen painija? Jos mä oon kerran painija ollut, niin eikö mä painija aina ole, mutta tällä hetkellä kilpamolskit on taakse jäänyt elämään ja uudet suunnat, että sanotaanko näin, että vähän entinen painija hakee itseään, että mihin suuntaan tässä elämä vie. Onko se entinen painija jotenkin semmoinen, miten sä itse määrität itsesi, vai onko sulla jo joku uusi, miten sä haluaisit, että sua tituleerattaisi? Vielä ei ole löytynyt sellaista ollenkaan, että mikä se mun seuraava titteli olisi, mutta että kyllä mä itseni painijaksi edelleen kutsun, mutta saa nähdä, että olen aloittanut tällaiset valmentaja-ammattitutkinnot suorittamisen tuolla Kuortaneen urheiluopistolla, että jospa musta tulisi painivalmentaja. Niin just. Hei, sä sanoit, kun osa tietty paljon päässyt puhumaan tästä sun lopettamispäätöksestä, joka tietty niin kuin tuntui tietty tosi isolta ainakin tälleen, kun sivusta katsoo. Sä oot paljon puhunut siitä, että sun vähän niin kuin sisäinen silleen palo siihen tekemiseen niin kuin rupes katoamaan. Miten tuommoisen noin suuren muutoksen jälkeen sit jotenkin sitä paloa lähdetään etsimään uudestaan? Miten sä oot rakentanut sun arkea ja sitä sun jotenkin palon löytymistä nyt sen jälkeen? Joo, siis se palo sammui ihan aivan täysin kokonaan, että kun se liekki sammui eikä mittaa enää tehtävissä, niin turha enää sinnitellä. Että keväällä kun päätin lopettaa, ilmoitin medialle, että hei, tää oli tässä, että piti olla sitä, niin kuin täälläkin monesti sanotaan, munaa muuttua, että hei, nyt muutosta tarvitaan tähän hommaan. Että jos kotipuolessa kysyy toiselta puolelta, niin kyllä se sanoisi, että mene takaisin painimolskilta. Kyllä on välillä ollut vähän sellaista itsensä etsimistä siellä, että kun ei ole enää vuodessa ollut sitä yhtä päätähtäintä, mitä kohti mennään. Mutta justiin se, että tämä vuosi muutenkin maailmassa ollut täyttä muutosta, että nyt haetaan vähän sitä suuntaa, uutta suuntaa. Että tässä ei ole kuitenkin, vielä olen suht nuori, että vielä on aikaa. Ai suht nuori. No, se ikä on vaan numero, että aivan. Kaikki on suhteellista. Aivan. Oletko huomannut, kun tämä on ollut tosissaan tällainen poikkeuksellinen vuosi, niin ajattelet sä, että se on jotenkin auttanut sua tässä tilanteessa, vai onko se vaan jotenkin saanut asiat niin kuin vielä enemmän mullimmalle ja hyrsky-myrsky? No, jos positiivisesti sillä ajattelen, niin kyllä tuo oli ihan oikea päätös, että justiin tuossa ennen kuin kaikki tämä tilanne vielä paheni ja paheni oikein paljon, niin päätin lopettaa. Jos mä olisin sitä vielä pitkittänyt, olisi voinut olla, että sitten mä olisin ollut siinä ja siinä kiikunkaan kuin jatkanut. Ja sitten niin kuin kuitenkin se palo olisi ollut pois ja oikeastaan vaan kuluttanut muiden aikaa. Et toisaalta kun lopetti, on saanut olla rauhassa, maailma on joutunut olemaan vähän niin kuin, että ei liikuta olla yhtään mihinkään, joka on toisaalta todella huono tilanne. Mutta että antanut itselle ja saanut itselle aikaa sitten miettiä, että mitä tulevaisuudessa tekee. Niin just. Miten se sitten ihan konkreettisesti, kun sä olit se ei varmaan mennyt ihan niin, että sä jotenkin ajattelit illalle, että huomenna soitan ja näin, ja sitten rupeen miettimään. Mutta miten sä niinku silleen konkreettisesti lähit rakentaa sitä uutta niinku, tiedätkö, päivärytmiä ja arkea ja sitten miten sä mielet, että kuka sä oot? Heti sen lopettamisen jälkeen, niin kyllä mä pakkasin kamani ja lähdin tuonne niin kutsuttu Etelä-Helsinki, eli Tallinna, että toinen puolisko siellä asui. Ja sitten olikin tuli tämä koronatilanne päälle ja siellä oltiinkin sitten 3 kuukautta jumissa. Että toisaalta se oli hyvä aikaa miettiä ja rauhoittua kauas kaikesta, kauas painimolskista ja näin, ja miettiä, että mitä sitä haluaa tehdä. Ja heti tuli sellainen, kun näkee, että toinen tekee kovasti töitä siinä samalla, että eihän se hänen elämäänsä vaikuta mitenkään, jos kovin paljon, kun minä lopetan, mutta että sitten, että itsellekin huomasi, että hei, kyllä tässä jotain pitää keksiä, vähän jotain etäopiskelua ja tällaista. Että hyvä huomata itsestä, että ei halua jäädä pelkästään paikalle, vaan mennä elämässä eteenpäin. Niinpä. Oletko jo sellaisessa paikassa tässä sun muutoksessa, että sä pystyt katsoa sille taaksepäin ja ajatella, että hyvä Petra, että nämä asiat meni niin kuin nappiin ja että sitten nämä seuraavaksi, kun teen tämän suuren seuraavan elämän muutoksen, niin teen sitten toisin. Sillä lailla ollaan jännää äärellä, että meilläkin on aika iso projekti, kirjaprojekti tulossa. Okei. Ensi vuonna tulossa minun urheilijatarina niin yhdessä Mikko Kekäläisen kanssa. Niin kyllä tässä ollaan aika paljon sinne taaksepäin katsottu. Joo. Ja aika sitten tällainen pessimistinen Petra ja ankara itselleen, peruspohojalainen, että ei anna helpolla periksi, että voi että kun mä olisin voinut tehdä tuo vähän paremmin. Miksen mä tehnyt tuossa vaiheessa noin, mutta että kaikesta voi oppia ja
niin kuin ne kuuluisi jääkiekkotermi, että mennään eteenpäin. Aivan, mä ajattelin, että jääkiekkotermit, että älä laua ohi, mutta se on vissiin se toinen. Hei, onko jotain sellaista tässä sun nyt uuden arjen rakentamisessa ja uuden niin kuin identiteetin rakentamisessa, mikä on ollut jotenkin erityisen niin kuin jotenkin auttanut sua eteenpäin? Onko sulla ollut jotain sellaista? Oletko lukenut niitä self-help-kirjoja tai jotain muuta sellaista konkreettista? No en ole kyllä self-help-kirjoja itse lukenut, että kyllä se on se, vaikka paini loppuu, niin eihän ne ihmiset sitä ympäriltä katoa. Niin just. Että vaan sitten, niin kuin, että se työnkuva ja mitä itse tekee, niin se muuttuu kaikki siinä. Että kyllä sitä parasta self-help-apua on saanut sitä läheiltä ihmisiltä ympäriltä ja tukijoilta, että itseä pelotti tehdä se päätös, sanoa se ulos kaikki, että hei nyt loppuu. Mm. Mutta sitten, että mitä mä oikeastaan pelkäsin. Niin kuin miesystävä kanssa sanoi, että ethän sä oot tehnyt mitään väärää. Aivan. Todennäköisesti, et ole tehnyt mitään väärää. Sanoit sä sille pessimisti Petrallekin sitten. Niin. Että pitäisi vähän olla optimistisempi, että sä oot tehnyt pelkästään hyvää. Ja sitten, että aikansa kutakin, että elämässä eteenpäin. Että jos sä oot niinku tuossa kahden vaiheella, että eipäs joopas, niin eihän se tuota johan mihinkään. Että tee päätös ja jatka, usko siihen päätökseen ja jatka eteenpäin. Mikä sua siinä pelotti muuten eniten siinä päätöksessä? Oliko se päätöksen tekeminen vai sen jotenkin ääneen sanominen? Onko ne sama vai eri asia? Eikö ne vähän liippaa aika läheltään toisiaan. Että sitten, että ehkä liian paljon ajattelin sitä, että miten ihmiset ympärillä reagoi. Että onko nyt, enkö mä olekaan enää se painija Petra, että nyt hei, että nyt ei mennäkään kisoja hurrata, painita Suomen puolesta ja väännetä siellä hikipäissään. Että mitä sitten, että... Mutta kyllähän sitä nyt sitten tajuaa taas, niin kun vähän niin kuin tällainen peruspohjalainenkin viisastuu, että eihän ne pelkästään siinä ihmiset ympärillä ne tärkeimmät ole pelkään painin takia, vaan ihan niin kuin ihmisen takia. Niin että just. Ystävyys ja kaveruus ja kaikki perhesuhteet säilyy, mutta että elämässä sitten uusia tuulia, vaikkei aina tietäskään, että mihin suuntaan meinaa mennä. Mä oon vähän kans sellainen, että mä innostun aika monesti ja todella helposti kaikesta, että sitten, että hei nyt mennään, tehdään ja sitten tuntuu, että välillä pitää sinkoilla paikasta toiseen. Mutta toisaalta, että paree sekin on, kuin vaan maata ja istua kotona ja tuijottaa televisio. Aivan. Mistä sä oot nyt innostunut? Oot sä alkanut, onko sulla painin rinnalla jotain uutta, mikä saa sulle hienpintaa tai missä sä väännät? Tai... No siinä kävi vähän kesällä kans sellainen homma, että serkkupoika tarpeeksi kavauko päätä ja tuossa lomalla Lappajärvellä, että nyt lähdetään golfaamaan, niin sitten on ruvennut golfaamaan. Se on kyllä aikaa vievää hommaa, mutta toisaalla tällaiselle painijalle se on kyllä erittäin rauhoittava, että mailat on säilynyt, ei ole mitään tullut, mitään konflikteja ei ole vielä toistaiseksi tullut. Onko pelikaverit säilynyt? Olen vähän ihmetellyt, että miksi eivät soittele uudestaan pelailemaan. Ei kyllä kaikki ole ihan, ei enää säilynyt, mutta että kyllä se on aikaa vievää hommaa, mutta tietysti tähän aikaan ulkona kävellä 4 tuntia vähän sillä kiroilla ja mennä mustikkametässä etsiä palloja, niin mikä sen parempaa. Eikö siellä golfkentällä pitää muuten jotenkin käyttäytyä sille kauhean siivosti, vai? No, pitäisi, mutta että sitten taas kun olet hyvässä porukassa, niin kyllä se välillä vähän meinaa, että ei ihan ne vanhempia opit siellä. Siellä on pysynyt mielessä, että välillä on tullut vähän sormia, että hei, nyt vähän pienempää suuta. Aivan. Petra, oletko sellainen ihminen, joka katsoo jotenkin sit pitkälle eteenpäin? Sä sanoit, että kirjaprojektissa sä oot joutunut tai päässyt katsoa niin kuin taaksepäin, mutta teet sä sellaisia 5-vuotissuunnitelmia, 10-vuotissuunnitelmia tai missä sun katse on niin kuin tällä hetkellä? No ei ole ainakaan enää siellä takanapäin se katse, että kyllä eteenpäin katseeni suuntaan, mutta mä oon vähän kans sellainen päivä ja juttu kerrallaan elää ja tietysti tämä kirjaprojekti on tulossa vuoden päästä, mutta että mitä kaikkea tähän väliin mahtuu, en tiedä. Mm. Ja missä on 5 vuoden kuluttua, kun on jo päälle 30. Kolmosella alkaa jo. Nyt me tähän aiheeseen, me ei muuten tähän kelloaikaan lähetä. Eikö voitaisi vähän niin kuin puhua ikäkysymyksiä? Ikä on vaan numero, mutta me ollaan siinä. Se on kiinnostavampi. Jätetään tämä vaan tähän. Hei, vielä pakko kysyä tuosta golfista, joka kieltämättä musta jotenkin tuntui vähän yllättävältä. Mä ajattelen, kun meillä on, me käytetään paljon niitä sun kuvia, missä on niitä ei piip tällä tasolla ja muuta sellaista jotenkin räväkkää Petra Olli, niin se jotenkin mun mielestä vielä vähän hakee, että se sama tyyppi on siellä golfkentällä. Niin mistä? Se on, kun se avauslyönti lähtee. Ei piip. Aivan. Niin. Aivan.
Mutta ehkä mä kaipaan sellaista vähän, että kun koko ajan nyt mennyt eestakaisin ympäri maailmaa, niin sellaista rauhoittumista. Suomen niin. luonnossa, kaunissa luonnossa ja vähän niin. lyödä paikalla olevaa palloa. On se kyllä aika pirun vaikea, vaikka ei luuliskaan. Tässä on vastustaja, kyllä mä sua voisin liikutella, mutta kun tuossa on... Mä sä voisit mua lyödä sillä mailla. En mä nyt sua, ei nyt aloiteta tähän aikaan vielä aamusta, että ei niin paljon energiaa, mutta paikalla olevaa palloa. Niin. Hauska laji, joskus. Hei, summaa vielä, siis tosi kiinnostavalta kuulostaa sun muutokset ja varmaan on, niin kuin jos tässä itse pitäisi miettiä, että tekisi noin iso elämänmuutosta, niin varmasti jännittäessä puhut paljon, että ne ihmiset on pysynyt siinä lähellä ja sua jännitti jotenkin se muutoksen tekeminen. Jos sun pitäisi antaa nyt jotenkin pari vinkkiä jollekin, joka miettii tuollaista niin kuin noin perustavanlaatuista elämänmuutosta, niin mitä ne vois olla? No tässäkin muun elämänmuutoksessa oli justiin se, että liekki sammui, että oli sellainen, että nyt ei ole enää en halua kuluttaa muita aikaa tuhlata sitä, että nyt on pakko mennä eteenpäin, mutta ennen kaikkea sitä, että on rohkea ja teen niitä päätöksiä, mikä tuntuu oikealta, että sellainen kahden vaiheella jahkailu, onko se sitten ei tai joo, mutta että päätöksien tekeminen on tärkeää ja muutosta ei tarvitse pelätä. Aivan. Se on vaan oikeastaan, se on taas niin kuin avaa ehkä johonkin toiseen hienoon juttu. Niinpä. Ja sitten vielä vikaksi mä kysyn, että sä oot paljon puhunut siitä sun kumppanista ja sä oot saanut häneltä paljon tukea, niin mitä se sellainen konkreettinen on, mitä kaveri voi tehdä tuossa tuollaisissa isossa muutoksissa? Kuunnella, kun mä vingun ja vikisen koko ajan itkeä, että kun kaikki on niin päin persettä, että kyllä se, niin kun se kuunteleminen ja siinä sen rinnalla pysyminen, niin se on ehkä ollut se. Ja tietysti onkin ollut se kaikkein tärkeä, että ihan sama, että mitä minä teen tai päätän, niin aina ollaan siellä 100% takana. Sellainen luotto ja usko minuun ja meihin ja tulevaan, niin se on se tärkeä juttu. Aivan mahtavaa. Hei, kiitos tästä aamun juttutuokiosta. Entinen painija, tuleva golfari Petra Olli. No niin. Mahtavaa. Kiitos. Kiitos.